Oletko töissä yrityksessä, jonne asiakkaat unohtelevat tavaroitaan? Haluatteko toimia nykyaikaisesti ja tarjota asiakkaillenne parempaa palvelua sekä vähentää turhaa työtä? Laki edellyttää, että yrityksien löytötavaroista on kirjanpito. Smart City-löytösovelluksella kirjaat yrityksesi löytötavarat lain vaatimalla tavalla ja tarjoat asiakkaille reaaliaikaisen näkymän löydettyihin tavaroihin. Kirjaaminen tapahtuu nopeasti ja voit liittää halutessasi valokuvan löydetystä tavarasta. Saat kotisivuillesi asiakkaillesi suoran linkin, jossa näkyy vain yritykseenne jääneet löytötavarat. Palvelun avulla asiakkaat löytävät kadonneet tavaransa helposti. Näin tuemme kiertotaloutta ja vähennämme turhia hankintoja. Ota yhteyttä ja suunnitellaan teille paras ratkaisu.